kaikille! Mä teen tämän videon suomeksi nyt ihan vaan sen takia, koska tää käsittelee ulkomaille muuttoa suomalaisena, niin se on mun mielestä tosi tärkeää, että sit kaikki, jotka ei välttämättä osaa englantia vielä ihan niin hyvin, että ne pysyis perässä tämän koko ajan, mutta on silti menossa ulkomaille opiskelee, niin sais kans tästä videosta irti. Mä lähinnä siis toivon, että ihmiset oikeasti kattoo tämän videon, Eli tässä videossa mä tuun käsittelemään sitä koko prosessia ihan siitä niinku hakemisesta sit aina sinne asti, kun sä ostat lentoliput ja lennät tänne maahan. Jotkut nämä asiat on ihan universaaleja asioita, mitkä koskee sitä, menit se sitten minne tahansa opiskelemaan. Mutta sit jotkut näistä on ihan skotlantikohtaisia, koska mähän opiskelen siis Skotlannissa tällä hetkellä. Mä en osaa puhua enää suomea. Mä voisin selittää tosi pitkästi, että miksi mä valitsin Skotlannin, mutta oikeasti mulla on vaan 2 pääsyytä. Ja eka oli se, että mä halusin opiskella englanniksi. Ja toka oli se, että Skotlanti on halvin paikka, missä voi opiskella englanniksi. Koska tää on EUn sisäinen maa, niin EUn sisäiset oppilaat saa myös tukea täältä Skotlannista. Eli on sellainen organisaatio kuin SAS, josta voi hakea tukea ja sitten ne maksaa sun lukuvuosimaksut. Ja tää maksuhan on siis esimerkiksi mun yliopistossa noin 1800 puntaa, eli siis se oikeesti auttaa tosi paljon, että ne maksaa sen. Vaikka sitä pitää hakea uudestaan joka vuosi, niin silti se on useimmille suomalaisille mun mielestä ainakin myönnetty, ja mäkin sain sen, ja mä tuun varmaan saamaan sen myös nämä kaikki 3 muuta vuotta, kun mä opiskelen täällä. Sitten hakuprosessista. Skotlantia haetaan samalla tavalla kuin muuallekin Iso-Britanniaan. Eli on sellainen hakunettisivu kuin UCAS, ja sinne laitetaan tavallaan 1 hakemus, ja sit voi valita 5 eri koulua, minne sen hakemuksen voi lähettää. Se on aika perushakemus silleen, että siihen tulee nimi, yhteystiedot, sit siihen tulee sun arvosanat tai tulevat arvosanat, tai sit siihen voi jättää sellaisen kohan, missä on silleen, että sit kun sä saat arvosanat sun loppukokeista, niin ne lähetetään kouluille. 2 tärkeintä asiaa siinä hakemuksessa on ne suosituskirjeet. Eli ensin sä tarvit suosituskirjeen joltain sun opettajalta. Mä sain mun historian opettajalta suosituskirjeen. Ja basically niiden opettajien pitää vaan kirjoittaa, että miksi niiden mielestä sä oot tosi hyvä oppilas, miksi sä sopisit tosi hyvin opiskelemaan niitä tiettyjä aloja, mitä sä oot hakenut opiskelemaan. Ja sit vaikein kohta tässä koko hakemuksessa on se, että sä joudut kirjoittaa itsestäsi suosituskirjeen. Ja se tuntuu jotenkin tosi tyhmältä, varsinkin suomalaisena, kun meillä on totuttu tavallaan kansana pönkittää omaa egoa tai kertoo itsestä niinku hyviä asioita, mutta tämä kirje on basically oma mainos meistä itsestä. Eli siihen pitää kirjoittaa, että mä oon hyvä tässä ja mulla on kokemusta tästä ja tämän takia teidän pitäisi ottaa mut, koska mä oon näin hyvä. Se oli mulle vähän outo kokemus, koska mä halusin vähätellä mun ovia saavutuksia, mutta siinä pitää oikeasti pönkittää ihan kaikkea, mitä sä oot tehnyt, mitä mitenkään liittyy siihen alaan, mitä sä haet, koska ne haluu tietää, että sä uskot ittees kanssa. Sitten sen jälkeen, kun sä oot lähettänyt hakemuksen, ja yleensä se hakemus pitää lähettää tammikuun puoleen väliin mennessä, niin sit pitää rupea odottaa niitä vastauksia. Tää on se vaikein kohta. Mä kärvistelin tosi monta kuukautta, koska mä en saanut tietää kuvasta ihan loppupäässä, että mistä mä saan paikan. Vastauksia rupeaa tulee sitten joltain yliopistoilta tosi pian, joltain yliopistoilta tosi myöhään, ja niitä on 3 erilaista. Eli joko ne lähettää sulle kirjeen ja sanoo, että me ei haluta sua, mulla kävi näin 3 yliopiston kanssa, tai sitten lähettää sulle semmosen kuin conditional offer, joka meinaa sitä, että sun pitää saada tietty pistemäärä sun loppukokeesta, että sä pääset sinne. Ja sitten on semmonen kuin unconditional offer, joka meinaa sitä, että sulla on varmistunut paikka. Mulla oli silleen, että koska mä tein mun IP-kokeet vasta toukokuussa, niin mä sain conditional offer täältä yliopistosta, mistä mä oon nyt. Ja sit mun piti odottaa, kunnes mun kokeet oli ohi ja kunnes mun kokeesta tuli vastaukset. Ja sitten mun kokeiden vastaukset lähetettiin yliopistolle. Ja elokuun puolesvälissä niin se mun conditional offer muuttui sitten unconditional offeriksi. Ja tää on siis aika stressaava prosessi, mulla ainakin, koska mä en ollut yhtään varma siitä, että voinko mä hakea esimerkiksi mitään tukia, jos mulla ei ole varmistunutta paikkaa. Jos sä oot Suomen kansalainen tai sulla on muuten oikeus opintotukeen, niin kannattaa oikeasti hakea sitä. Tiedän, että sitä tullaan leikkaamaan, mutta sitä pitäisi vielä jonkin verran ainakin saada. Opintotukea saa ulkomailla opiskelevana vähän enemmän kuin Suomessa opiskelevana. Sitä tukea voi hakea Kelan toimistolta tai sit netin kautta. Mä tein silleen, että mä hain netin kautta, koska se tarkoitti sitä, että mä voin tehdä mun äidin kanssa sen kaiken, koska mun oli tosi vaikea ymmärtää niitä joitain termejä siinä hakemuksessa. Ja sit koska mun paikka varmistui vasta elokuun puolessa välissä, niin me lähetettiin hakemus jo ehkä heinäkuun puolessa välissä. Ja sit me lähetettiin lopussa vasta sitten se mun paikan varmistus perässä. Ja Kela teki sen 2 viikossa sen homman, että mä sain sitten ennen lähtöä varmistettua sen, että mä saan opintotukea. Sitten jos sä oot lähes ulkomaille opiskelemaan, niin se meinaa sitä, että sä et voi asua kotona,
Ja yleensä ekan vuoden opiskelijat asuu asuntolassa. Asuntolamaksut voi maksaa yleensä joko yhdessä suuressa erässä tai sitten kuukausittain. Ja jos sä oot ulkomailta, niin järkevintä on maksaa se yksi iso erä. Siinä vaiheessa, kun sä haet opintotuki Kelalta, niin sä haet myös opintolainaoikeutta. Ja opintolainaoikeus kertoo sulle, että kuinka paljon lainaa sä saat euroina ottaa per lukuvuosi. Joten sitten kun Kela oli prosessoinut mun hakemuksen ja mä olin saanut niiltä kaikki lupat, niin mä menin mun lähipankkiin ja sitten mä sanoin niille, että mä haluaisin hakea opintolainaa, kiitos. No sit ne vei mut sinne pöytään ja sit mä puhuin sen naisen kanssa siitä asiasta, se toi mulle paperit, sit se kertoi mulle kaiken asian siitä lainasta. Mä laitoin nimen paperiin ja sit seuraavana päivänä mulla oli tilillä 5500 euroa. Se oli oikeastaan aika surrealistinen kokemus, koska mun päässä oli aina ollut sellainen kuva, että opintolainan hakeminen on jotenkin tosi työlästä ja vaikeeta ja pitää kauheasti lukea kaikkia papereita, mutta oikeasti se oli semmonen 2 paperia, missä oli kaikki ne ehdot. Sitten ne kertoi mulle, että jos mä valmistun ajallaan, niin 40% siitä lainasta on niinku ilmasta rahaa, mitä ei tarvitse maksaa takaisin koskaan. Ja mun koko laina meni siis asumiseen. Mä hain yliopiston asuntolaan silloin, kun mä en vielä tiennyt, että saanko mä täältä paikan. Joten mä hain netissä tänne asuntolaan. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mä sain tämän paikan oikeasti, niin ne lähetti sen tiedon heti yliopistolle, niin mä sain parin päivän päästä jo tietää, että mä pääsin asuntolaan. Joillain yliopistoilla Skotlannissa ei ole asuntolaa ollenkaan. Mulla on esim. Yksi ystävä, joka asuu erillisissä asunnoissa, koska niiden yliopistolla ei ole asuntolaa. Ne pyrkii päästää kaikki ekan vuoden opiskelijat asumaan tänne, ja varsinkin jos on ulkomailta tuleva, koska ne ymmärtää sen, että on tosi vaikea löytää asuntoa, jos tulee tänne maahan ihan uutena ihmisenä. Siinä vaiheessa, kun sulla on opiskelupaikka, asumispaikka, kaikki lainat ja kaikki tuet haettu, niin siitä pitää vaan tulla tänne paikan päälle. Mä halusin tehdä tämän videon, koska mä olisin kaivannut tällaista videoa siinä vaiheessa, kun mä hain. Mä jouduin kysyä kaikki nämä mun kysymykset niiltä oppilailta, jotka opiskeli jo täällä. Ja mua pelotti tosi paljon, että mä häiritsen niitä, kun mä kysyin koko ajan ihan paniikissa, että opintotuki, opintolaina, mitä? Mut jos sulla on mitään kysymyksiä mulle tästä aiheesta, niin sä voit kysyä täällä YouTubesta, tai sit jos sä tiedät mut Facebookissa, niin kysy Facebookissa. Mua ei oikeesti haittaa, että voi kysyä ihan mitä haluaa Skotlannista. Mä tiedän, että se on vaikeaa, kun on niin paljon kaikkea, mitä ei oikeesti tiedä. Kiitos kun katsoit tämän videon, tää oli niin pitkä. Toivottavasti mä laitan pian kanssa jotain muuta suomenkielistä. Kiitos, moi moi! I need to speak English for a while now.